Niin. Tästä taas pitää kausi avata. Jos tehomma siinä saa akkua ja benseeniä ja allia. Vai miten se jenkitsee sanookaan, niin jeps jeps, mutta puristuksia, no selvä. Tässä kohlerissa, niin tässä on jonkunlainen puolipuristi pässinpallisysteemi mööbeli. Mikä ilikeyttä on laitettu, kun mulla on mennyt rengas sitten tyhjäksi. Joku on tehnyt nyt mulle källi. Tämä näyttää vähän. No eiköhän tuolla vielä perille ajaa. Joo, kyllä siellä mulla oli kakarana mönkiästäkin aina kaikki renkaat tyhjänä. Se ei mitään tapahdu. Mä kävin kokeilemaan se ja tässä oli akkua vielä ihan hyvin kyllä se on vieläkin valopallaa. Niin kuin mitään ei oiskaan. Onko täällä joku juttu? Pitikös tässä painaa kytkintää niin kuin jossain muissakin traktoreissa? Vanahoilla reijättäkoon päin. No joo, tässä ei tule enää kauan mehko. Alkaa suuri rehunteko. Tällä olisi, tällä tekisi konekiertue ja ajelun, että ajaisi. No niin, ja jetapas, no toinen rakkeri on tuolla. Toisen saa päästä. Ja joo, tätä ei ole tosiaankaan käynnistetty sitten viime syksyllä. Viimeksi, kun se on tuohon parkkeerattu. Ajoremmia, öljysuojantia vielä öljyäkin osa. Suomen mittailu. Oi, sehän oli melkein kuin se on suunniteltu.
tiedossa. Mutta toivoa, että se menee ilmalla kuntoon, vaan kokemuksesta, että ne nämä ruohonleikkurirenkaat, kun niistä eka kerran ilma katuaa, niin ei sitä enää saa. Ei auta paikkavaahot eikä mikään muukaan kikkailut. Ellei se on ihan naulaa lövyn. Joo, näköjään on. Mä en tiedä, onko joku ottanut varaa lähellä. Käynyt joku jo tällä ajaamassa. Kun mä oon yleensä kyllä aina syksyllä pessy ja sen tervamönijän laittanut tuonne pöytähän, niin sehän on pysynyt kuin uusi. Mä pari vuotta sitten aseesin rasvanipaat nuihin, kun meni laakerit tuolta. Mä uusista laakereissa jätin sisäpuoleen kylje pois ja siellä on nyt varmaan puoli tuuppia vaseliinia tuolla laakereiden välissä. Kyllä kuule, rupiaa pysyy. Tai joo, tuo leikkuupöväre, mikä ei ole enää. Mutta tämä on mennyt jo niin oikein ohueksi tämä remmi. Varmaan milli puuttuu leveydestä. Mitähän muuta hienoa tuossa on. On tuota niin. No, noin. Täällä jossain oli joku lehtijousi, minkä mä pillillä hitsasin. Mua kiinnostaisi tietää, että onko se kestänyt. Hetkinen, se oli joku jarrun. Joku olisiko se ollut tuo. Eiku niin joo, jos mä tän laskee alas, niin silloinhan tuolla on enemmän tilaa. Ei nyt kyllä ei ota silmähän minkäänlaisia jarruja, mutta joku lehti jousi möbeli siellä oli, mutta joo on tää. No tuoremmin oli tosiaankin, eikö se oli. Täällä on tämä tai tuo ajoremmi. Ei siinä muuta vikaa, mutta kun se hyppää päältä pois, jos kytkimen nostaa liian äkkiä. Lämminä täälläkin tulee. Vielä näyttää kestäneen. Mä halakiamia korjasin vaan jollakin possumassalla. Pistin aumateippiä päälle siksi aikaa, että se suojaa noita kuivumisajaa. Mutta, mitäs muuta? Pikku projua täällä. Vai pitäisiköhän mun tehdä eri video eri otsikolla? Niin. Triggeröityneet katsojat, niin ne ei ole kuitenkaan tätä videota 2,5 sekuntia kauemmin. Niin. No, tääpäs toinen.